Yksi haamu, se oli Maharjaanan ovella, ja se hiljalleen kohaukutti. Kop, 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 heti kohta kun avainta liikautti, heti silloin Maharjaana huomasi sen. Sinä oletko mun isän, joka koukuttaa, vaiko veljeni Juhani? Vai oletko mun ystäväni Vilhelmi, joka vierailta mailta tullut on? En ole sinun isäs, joka kolkuttaa, hei, enkä myöskään veljesi Juhani. How come? Vaan olen sinun ystäväsi Vilhelmi, joka vierailta mailta tullut on. Maharjaana hän se ovensa avasi ja pyysi häntä sisälle. Oh boy! Ja hän vuoteensa pehmeän petasi ja pyysi, eikö hän jo mentäis levolle? En ole minä työstäni väsynyt enkä matkasta pitkästä. Vaan vaadin sen valani takaisin, jonka vannoneet olemme. En anna minä valani takaisin, jonka vannoneet olemme. En ennen kuin sä lepäät minun sylissäin, oh baby, ja suhutelet minua. Et ennen kuin mä lepään, sinun sylissä soi, baby, ja suhutelen sinua. Minä kuin kasvoin sinua suhdella, kun ei oo mulla ruumista. En got no bad. Ja jos mä suhtelen sua huulillani kylmillä, heti lopetan sun elämäsi. Ja kukko se laulai ja kello se löi, ja aamukin jo vaaleni. Silloin niin, silloin niin, silloin niin se haamukin katosi, jota siinä Maharjaana puhutteli. Maharjaana puki vaatteet päällensä, low yeah, ja ulos lähti hän kävelen ja hieman funtsailen. Haamu, joka puhui hän.